Welcome to our gathering 2007. Todella vakava paska oikeesti. Tää laulun nimi on hei, jou, on tänään tosi kiva olla täällä, kun kaikki te ootte ihan päällä, niin sitten me ollaan huomenna ihan kipeitä ja koko aikan pääkipeä. Tänään otetaan vähän me kaikki lonkkuun ja huomenna vedetään kaikki lonkkaa. Nyt me ollaan tänään tosi mukavilla ja huomenna ollaan persin kokossa. Jou. Mitä? Jos voit näin tamperelaisena kysyä, että mistä, mikä vittu tää Oulu on? Mumara! Oulu Rateri. Mä katson tästä vai nää? Hei Vellu, kato kuinka korkealla sait. Kerran sytkellä voi pankkiin kurkistaa. Kerran sähkötuoliin istua voi vaan. Kerran pomolle voi lohta vaikuttaa. Kerran sirkkelin sormet unohtaa. Tämä on jotakin hienoa. Kello tulee ja edessä sitä ennen. Katso tätä. Ei.
Ei kehtaa standingina on. Älä tee niin, että niskat katkee. Mulla on nyt vapaa päivä maanantaina. Moro. Mitäs sä näkyy? Moro. Okei, nyt lähtee. Antakaa manaa mulle. Se on matsikaa. Öili. Noin, näin. Muista oikein. Multilevel move out. Nyt mä teen jotain. Hei, nyt Konna tekee jotain. No niin. Konna tekee jotain. Jos sä laitat huoneeseen ne molemmat, niin se huone on neutraalisena. Tee jotain. Oi. Muista. Multilevel. No niin, kato tuolla on oikein maailma. Pippeli. Ai saakeli. Mäkin yritin kans. Mikä on kamera repussa? Me tehdään koko ajan. Sikana tossa. Sulla on varo. Ei oo 5 minsaa vaan mä katoin. No kaikki me... Pääni. Se ei törmää meihin. Hymyile. Nyt se tulee. Olen Antti Hero. Mä olen Antti, ei Vantti. Mä vihaan sua. Mä pitää tehdä dokumentti tästä. Siinä on meidän maskotti. Toinen korva puuttuu. Ei se mitään. Kyllä se haittaa. No se editoi ne pois. Mä en... Antti suoraan kantapäälle. Ai saatana. Näin, nyt seuraavalla. Nyt. Joo. Tilanne. Nyt on se. Niin mä hain tässä. Niin joo. Mikä on nyt fiilis? Mä tuun malliin. Mitä? Viiru. Tiedätkö sä, että Anssilla on Viiru-niminen kissa ja mulla on Viiru-niminen kissa? Joo, mä tiesin. Hullua. Ei oo. Onpas. Sano jotain. Äyli. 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 Tapa vantikon. Roundilla se pään irti niinku Mortal Kombatissa. Auli. Vanhoina hyvinä aikoina. Auli. Niin. Tee se. Mikä? Keinu niinku GTA:ssa. Potka se vanttiin. Ei saatana, se on tuplaväkki! Ei saatana, jos se on tuplavoltti. Tuplavoltti. Mä haluan, että oikeesti tee. En vitussa. No mikä on fiilis? Aivan mainio. Temppujarmamainen. Tää on näitä random kommentteja. Kuvataan vaan. Mikä on olo? Temppujarmamainen. Itiikalle se silmä. Tampereella on tän kokoisia noita. Viiteestä. Flying boat. Tuli huono nimi. Flying monster. Flying ambulance coming up. Flying demo. Forever! Onoha. Tää Flying Satan. Eikö se oo liian evil? Mä niin tykkään. He muistakin pitää ottaa. Ota. Hemppu se. Flying. Tosta ei saa.